Täytyy sanoa, että yllättävän paljon on kyllä vaikuttanut. Että no, tietenkin tämähän vie jonkun verran aikaa, että sitä aina pitää varata, että silläkin tavalla se on vähän pistänyt raameja mulle tietyn osin, mutta kaiken kaikkiaan niin tämä on tuonut meille valtavasti lisää potkua ja näkyvyyttä. Kyllä toiminta on ensinnäkin se on piristynyt aika paljon entisestään. Ainahan meillä on ollut hallit täynnä, mutta nyt ne täyttyy jo ennätysaikaisin. Ja onhan tämä meidän some-näkyvyys on me haetaan asiakkaita siinä kerta kaikkiaan. Me kerrotaan ja avataan meidän toimintatapoja ja me tällä tavalla päästään lähemmäs asiakkaita. No kyllähän tietenkin on arvokkainta se, että me saadaan hyötyä tästä. Me nähdään jonkun verran vaivaa ja tämä maksaa jonkun verran, niin onhan se mahtavaa sitten nähdä, että se tuottaa tulosta ja täytyy sanoa, että on kyllä positiivisesti yllättynyt ihan tästä kokonaisuudesta. Joo, kyllä suosittelisin ja on jo muutamallekin suositellut, koska tämä on ollut kyllä ensinnäkin tämä on ollut hyvin joustavaa ja sitten kun on päässyt vähän kärrylle, niin tämä on jopa hauskaa, että tämä on ihan tämä on rentoa ja jos menee väärin, niin sitten otetaan uudestaan ja tässä ei tarvitse oikeastaan jännittää mitään, vaan tämä on ihan mukavaa. Palaute on ollut aivan yllättävän positiivista. Mä ajattelin, että kun tämmöinen vanha äijä höpöttää, niin tulisi paljon kritiikkiä, mutta voi sanoa, että olisiko alle 10 mielestäni negatiivista kommenttia tullut ja meillä on tällä hetkellä jo yli 7 miljoonaa näyttöä, niin onhan se häviävän pieni se negatiivinen palaute. Aika nopeasti oikeastaan, että päivittäisestäkin elämästä, että ihmiset on tullut enemmän juttelemaan vieraita ihmisiä, niin on sanonut, että hei, että me ollaan nähty sua Facebookissa tai TikTokissa tai Instassa tai mistä ne on nähnytkään ja tullut juttelemaan. Ja kyllä huomasi, että kontakteja alkoi aika nopeasti tulla enemmän. Joo, kyllä mä jännitin alussa ja aina oli vähän stressiä, että hei, mitä me keksitään nyt taas ja kiinnostaakohan tämä ja niin poispäin. Mutta aika nopeasti huomasin sitten, kun alettiin katsoa näitä, kuinka paljon näyttöjä ollaan saatu, niin löydettiin aika nopeasti se, mikä kiinnostaa. Ja aika laidasta laitaan täytyy sanoa, että kiinnostus on kyllä, että kerrotaan välillä jotain ihan enemmän nippelitietoa ja välillä vähän niin kuin yleisesti ja näin, niin kyllä jos tekee asiat hyvin, niin kyllä ei olla koskaan saatu mitään semmoista, ettei olisi ollenkaan ollut kiinnostusta, vaan aina on löytynyt niin kuin peukku ylös näyttöjen jälkeen, että mukavaa on ollut. Kasvu on ollut siinä mielessä, niin kuin aikaisemmin totesin, niin onhan meillä ollut täyttä kautta aikoja, mutta monta kertaa on mennyt aika viime tinkaan ennen kuin ne viimeiset paikat on mennyt, mutta nyt ollaan jo alkukesästä kävi puhelin ja linjat kuumana jo ja tuli varauksia, eli se on aikaistunut ja tämä tietää sitä, että se antaa meille sitten enemmän aikaa syksyllä tai loppukesästä niin jo valmistella uutta kautta, niin ei tarvitse sitä myyntiä miettiä enää, vaan me tiedetään, että hallit ovat nyt jo täynnä, niin nyt aletaan tekemään muita asioita. Joo, on ollut mukavaa ja ollaan tutustuttu tietenkin, kun ollaan tehty. Meillähän on jo yli 300 klippiä tehty ja tämä on 3. vuosi alkanut tässä hiljattain, niin ei voi moittia ja kiva otetaan aina kahvit siinä välillä ja välillä käydään lounaalla ja jutellaan ja vähän suunnitellaan eteenpäin, niin on ollut semmoista mukavaa ja jouhevaa työskentelyä. No kyllä mä sanoisin, että rohkeasti vaan mukaan, että ensin jännittää. Itse kun kuulee oman äänensä, niin se kuulostaa maailman tyhmimmältä ja sitten kun näkee itsensä, niin pitikö mun tehdä just noin ja noin, mutta ei muuta ajattele sillä tavalla, vaan kyllähän se on se kokonaisuus ja on niin kuin oma itsesi. Se on ehkä se tärkein neuvo siinä, että ei yritä mitään, mitä ei ole. Mä oon tämmöinen tavallinen satamatyöntekijä, enkä yritä olla mitään muutakaan. Se on purru hyvin ja ollaan realisteja ja kerrotaan niin kuin asiat on kaunistelematta. Totta kai se on kiva, kun huomataan, että markkinointi
puree, että sehän on, me ollaan jätetty pois, voi sanoa, kaikki lehti-ilmoittelut ja sen tyyppiset markkinoinnit, että me ei tarvita niitä enää, vaan tässä on aina uusinta uutta, kun me tehdään näitä 3 per viikko, niin ihmiset tietää tasan tarkkaan, mitä meillä tapahtuu. Et kotisivu esimerkiksi, niin se on mun silmissä alkaa olla vähän historiaa, koska sitä pitäisi päivittää niin usein, jotta se vastaisi niin kuin todellisuutta. Et monta kertaa, jos katsoo yrityksien kotisivuja, niin ne voi olla monta vuotta vanhoja ja eihän se ei ole nykypäivää. No palataan siihen samaan taas, että kuinka nopeasti alettiin näkee tuloksia ja puhelin alkoi soimaan enemmän ja alkoi tulemaan enemmän tarjouskyselyjä, niin kyllä se yllätti, jos vertaa niin kuin vanhaan markkinointitapoihin, niin kyllä tämä on vaan nykypäivää, että somessa pitää näkyä. Ei missään nimessä, että kyllä niin kauan kuin henki pihisee ja äijä pysyy tolpilla, niin kyllä me vaan jatketaan, että tämä on todellakin, niin tämä on vähän huumetta jo mullekin, että tämä on kiva tehdä ja mä oon saanut paljon uusia ystäviä ja tuttavia, että kesälläkin kun veneellä liikuin, niin moni tuli moikkaamaan ja sanoi jo, että moi Tomppa, että kiva nämä sun klipit ja oli semmoinen positiivinen, että kukaan ei tullut sanomaan mitään pahaa, vaan aina oli peukku ylös ja että kyllä me jatketaan. On kyllä hintansa väärti ja niin kuin mä sanoin, niin kun mä oon pystynyt tinkaamaan ja jättämään paljon muuta pois, niin tämä hinta-laatusuhde on kyllä kohdillaan ja mielestäni laadukasta materiaalia, kun vertaan kanssa muihin, mitä löytyy, niin tämä filmin laatu on mielestäni tosi hyvä ja ääni kuuluu hyvin ja niin poispäin, niin saadaan kyllä hyvin vastinetta rahalle. Joo, en voi muuta kuin kiittää tähän astisesta ja toivon, että me voidaan jatkaa yhtä hyvään malliin, tämä on meidän tapa markkinoida tästä eteenpäin. Tämä on ollut nämä 2 viimeistä vuotta ja tulee kyllä jatkumaan samaan tyyliin ja toki koitetaan seurata trendejä ja jos tässä jotain muuttuu, niin koitetaan pysyä kärryillä ja kiitos, että olet jaksanut meidän kanssa näin pitkään ja toivon mukaan jaksat vielä nuori mies pitkään tehdä tätä meidän kanssa.